Hyvää iltaa. On olemassa raivostuttava käsite elämää suuremmat elokuvat, jonka joudun tässä kuitenkin elvyttämään häviäväksi hetkeksi siksi, että tämän iltaisen elokuvan ohjaaja Cecil B. DeMille ei koskaan yrittänyt yhtään vähäisempää. Kun katsotaan Simpsonin ja Delilan alkua, jossa maailmat luodaan ja ihmiskunnan historia alkaa ja tätä kaikkea selostaa sitten äänenä DeMille itse, aivan kuin Pekka Tiilikainen tai Paavo Noponen selostaisivat urheilukilpailua, ymmärrämme tulleemme keskelle jotakin aivan omituista maailmaa. Elokuvan maailmaa isolla kirjaimella, puhtaimmassa perusmuodossa. Ja hyvin harva on ollut sillä tavalla luihin ja ytimiin asti elokuvamies kuin DeMille. Hollywoodin vertauskuva, itse asiassa perustaja, aivan kirjaimellisesti perustan laskija, sillä 1913 ensimmäinen Unelmakaupungissa koskaan tehty pitkä elokuva oli juuri Cecil B. DeMillen ohjaama. Ja hän toimi siellä lähes 50 vuotta sitten ohjaajana ja tuottajana aina vuoteen 1959 asti, jolloin hän töittensä keskellä sitten kuoli. Tehtyään uskomattoman määrän elokuvia, kymmeniä elokuvia, hyvin erityyppisiä melodraamoja, tapakomedioita, lännen elokuvia. Ja tästä kaikesta vuoksesta sitten 20-luvun puolivälissä hän keksi aivan oman erikoislajinsa, jonka vuoksi hänestä on tullut yksi elokuvan kuolemattomia. Ja tämä liittyy sitten Raamattuun. Se on uskonnollisen elokuvan hollywoodilainen toteutuma ja tiivistymä ja kiteytymä, jossa DeMille säännöllisesti painottaa Raamatusta, vanhasta testamentista, useimmiten sellaisia kohtia ja tapahtumasarjoja, jotka eivät ehkä ensimmäisenä tule suomalaisen kristikansan mieleen, mutta jotka ihan puhtaassa mielessä sitten ovat DeMilleläisen uskonnollisen asian ydintä. Spektaakkelia, aivan kuin oltaisiin sirkuksessa, eksotiikkaa, seksiä, tällaisia asioita. Tosiaankin hieman kuin sirkusnäytöksessä. Ei ole ihme, että DeMille teki sitten ihan tämän Simpson ja Delilan jälkeen elokuvan Suuri maailman sirkus. Hän liikkuu aivan samalla alueella. Ja meidän täytyy muistaa myös, että Yhdysvalloissa uskonnollinen elämä on paljon showpitoisempaa sinänsä. Siellä esimerkiksi television uskonnolliset ohjelmat panevat liikkeelle sellaisen vauhdin, sellaisen mielettömän absurdin meidän kannaltamme sirkusmaisen menoon, että sitä on hyvin vaikea edes kuvata. Ja DeMillenkin lähestymistapa on paljon maallisempi, silti omalaatuisella tavalla kunnioittavakin, vaikka hänen uskonnolliset elokuvansa ovat täynnä ihan merkillisiä tyylirikkoja. Ne luovat kummallisen uusista sanontatavoista koostuvan hollywoodilaisen raamattukielen. Ne ovat täynnä näyttelijöitä, joilla ei luulisi olevan mitään asiaa tämän tapaisiin elokuviin. Ja silti juuri tällaisena tyylirikkona, järjestettynä tyylirikkona, fantastisena Hollywood-epiikkana ne toimivat ihmeenomaisen hyvin. Tämä on suurta elokuvaa minusta eittämättä. Se on pakko sanoa ja se korostuu vuosien mittaan yhä enemmän nyt, kun Simpson ja Delilan tekemisestä on sentään 40 vuotta. Tämmöisen elokuvan ainutkertaisuus alkaa olla itsestään selvä. Se salaisuus, mikä tällaisen elokuvan tekoon liittyy, on enää ani harvojen ulottuvissa ja tuskin koskaan enää sellaisella alkuvoimalla kuin elokuvan perustalaskija DeMillen elokuvassa tapahtuu. Simpson ja Delilan tarina kiinnosti DeMilleä 15 vuotta ennen kuin hän teki tämän elokuvan. 30-luvun alkupuolella jo hän ilmaisi kiinnostuksensa ja ei vain heti kärkeen löytänyt sellaista dramatisoimistapaa, sellaista lähestymismuotoa, että olisi saanut tästä tarinasta kiinni. Monet näyttelijät kävivät hänen mielessään, pääosan esittäjiä etsittäessä. Nuori Burt Lancaster esimerkiksi oli vahva ehdokas Simpsonin osaan, mutta hän oli tuolloin 40-luvun lopulla vielä liian kokematon DeMillen mielessä eikä saanut osaa.
ja mille ei ilmeisikään ollut kovin tyytyväinen Victor Matiuren osasuoritukseen. Vaikka näin myöhemmästä näkökulmasta juuri sen tietynlainen älyvapaus ja mielettömyys on tämän elokuvan ehdotonta suolaa. Kerrotaan, että Victor Mature oli hyvin, hyvin pelokas henkilö. Kaikki mahdolliset asiat, ahtaat paikat, räjähdykset ja posahdukset ja kaikki tällaiset asiat, jotka uhkasivat tässä spektaakkelimaisessa toimintavyöryssä, pelottivat häntä, eläimet pelottivat ja kaikki tällaiset. Ja Emil oli aivan raivoissaan yksityishenkilöä Victor Mature, joka kuitenkin kummallisella yksiviivaisella tavallaan on intensiivisen tuntuinen tässä. Häntä jouduttiin laihduttamaan 15 kiloa ennen kuin hän tuli kameroiden eteen ja tuli tällaisena kummallisena muskelikimppuna, josta sitten Groucho Marx, koomikko ja uskomaton huuleheittäjä, sai aiheen sanoa, että tämä on ainoa elokuva maailmassa, jossa miespääosan esittäjän rinnat ovat suuremmat kuin naispääosan esittäjällä. Hedy Lamarr on tämä nainen, ei hänen rinnoissaan ole yhtään mitään valittamista, ja hän on eroottinen vertauskuva Hollywoodissa, jos kukaan. Hän tuli nimenomaan tällä valttikortilla Euroopasta, Hurmio-niminen elokuva Ekstaase, Mashatin tsekkiläinen mestariteos 30-luvun puolivälistä. Sen alaston kohtaukset olivat se käyntikortti, jonka Hedy Lamarr sitten toi Hollywoodiin. Ja vaikka hän ei sanan varsinaisessa merkityksessä varmaan ollut näyttelijöitä koskaan, ei oikein oppinut, niin hän tässä elokuvassa nimenomaan heijastaa, projisoi sitä fantastista toisen asteen erotiikkaa, joka De Millen käsissä oli niin vahva asia, joka Hollywoodin suuruuden kauden aikana kuului asiaan. Toisen asteen erotiikka, joka tarkoittaa sitä, että ei oikeastaan näytetä mitään sillä tavalla kuin nykyisissä pornolehdissä, jotka ovat mielenkiinnottomia juuri siksi, että kaikki näytetään. De Millen raamattu näkemys, kummalliset orgiat, jatkuvat kylpemiset, kaikki tällaiset asiat kätkevät ulkoisesti ottaen kaiken, mutta aktivoivat sitä enemmän katsojan mielikuvitusta. Saavat hänet todella kuumaan olotilaan. En tiedä kuinka raamatulliseen, mutta kuumaan. Ja raamatun tapahtumathan liikkuvat aika kuumissa ilmanaloissa, niin ehkä tässä joku kummallinen yhteys siis on. Joka tapauksessa De Millen suuri saavutus showmiehenä oli yhdistää kaksi näin erilaista elämänaluetta. Uskonnollinen elämä ja sitten nämä maalliset, melkein alitajuiset, viettielämään kuuluvat asiat. Ja niistä syntyy hänen elokuviensa rikas skaala myös. Eivät ne niin yhteismitattomia ole kuin luullaan, varmaankaan. Ja siinä on joku syvällinen totuus tällaisessa De Millenläisen oivalluksen rakenteessa siinä, että elokuvissa aina puolet elokuvaa on synnintekoa, rietastelua ja sitten toinen puoli on katumusta, kostoa, revanssia. Sen aikana ihmiset saavat rangaistuksen kaikista pahoista teoistaan. Siis kahdelle hyvin erilaiselle, eri tavalla elämään suhtautuvalle yleisön osalle samalla lipun hinnalla tulee viihdykettä. On hauska katsoa aikalaisarvosteluja, joissa todettiin, että Simpson on merkittävin kehitelmä elokuvassa sitten Teräsmiehen. Kehuttiin sitä, että tuolloin 68-vuotias ohjaaja suhtautuu niin tuttavallisesti Raamattuun. Hän oli kuin vanha herrasmies, joka oli ymmärtänyt ottaa kanssaohjaajaksi ja toiseksi ohjaajaksi itsensä Jumala. Hän repi sivuja Raamatusta ja teki niitä suoraan elokuvaksi välivaiheita, jotenkin sillä tavalla kuin elokuvaa pitääkin tehdä ja osattiin joskus taannoin kauan sitten. Tämä on harvinainen asia. Ja tämä omituinen yhdistelmä, jossa vanha testamentti ja teknikot kohtaavat tällä tavalla, on ihastuttanut koko uuden amerikkalaisen elokuvan tekijäpolven. Steven Spielberg, Coppola, tällaiset tekijät ovat nimenomaan yhdeksi vankaksi esikuvakseen nimenneet tämän iltaisen elokuvan mestari. Antoisaa elokuvaa.